mä en ehkä kestä, koska nämä pennut on niin söpöjä. Nämä 15 viikon ikäiset pennut pääsivät huomioon liiviostoksille, koska illat pimenee nyt kovaa kyytiä. Samalla me tutkittiin, mitä kaikkea muuta löytyy turvalliseen ulkoiluun. S. ja Elska otti ostosreissusta kaiken ilon irti, mutta kyllä me ehdittiin myös niitä huomioliivejä sovittelee. Tässä S-sällä on päällä ukko huomioliivi, joka sopii erinomaisesti metsälle, mutta myös arkikäyttöön. Tää on helppo pukea riisua, koska siinä on tarra kaulassa ja rinnalla. Tämä on hyvin näkyvä kaksivärinen liivi, toisella puolella on kirkas keltainen ja toisella oranssi väri. Sitten otettiin pieni leikkihetki tähän väliin, ennen kuin ruvettiin valitsemaan Elskalle liiviä. Sieltä löytyy pinkki Atte Heijastin liivi, tätä on saatavilla myös keltaisena. Tässä liivissä on kevyt ja hyvin hengittävä verkkomateriaali. Tämä on niin ikään helppo pukea, koska tässä on myös tarra kaulalla ja rinnassa, ja paljon eri kokoja, joten runsaasti myöskin säätövaraa löytyy. Elskallekin me jätettiin tähän kasvuvaraa, ja nyt on pennut muuten valmiita näihin syksyn pimeisiin lenkkeihin. Mainitaan vielä sekin, että molemmat näistä liiveistä on testattu leikkien kestäviksi ainakin johonkin rajaan saakka. Tervetuloa heijastinostoksille!